Perukoilta peräpohjolan. Rauhalta rajan. Varrelta väylän. Siellä on meidän hotelli ja nyt ollaan tässä kauppahalli. On siinä ja täällä on toripaikka. Tässä on ykköspaikka, kakkospaikka, kivihiekat. Ja käyhän kauppahallissa ja jatketaan johonkin. Ehkä Viipurin linnaan tai jonnekin katsottava mihin mennään. Joo, kauppahalliltaan tämä näyttää tullut lihatiskiä. Täältä pojat tulee. Jostin tuosta kirsikoita. Pussillis puoli kiloa. Pitkänäköinen rakennus. Pyöreästä tornissa tänne käsin. Sillä kuuluu, kun sitä hiekkapuhdetta kunnostetaan. Ja nyt teillä on aivan sataa varmuuden, kun tuli lääninhallitus tuon rakennuksen. Tätäkinhän kunnostetaan, tätä Viipurin linnaa. Nyt ei olekaan. Mikähän lippu sillä nyt? Huomaatko, ei ole Venäjän lippu nytten tangossa. Salakkalahti oli siellä ja Viipurin linnasta katsotaan tuota Viipuria. Tässä nyt oli eri. Eipä mennä. Eri lippu oli nyt. Siellä on Venäjällä. Muuta pientä tuo mallinäkö. Komia on linna, mutta niin on miehekin. Viipurin linna. Siellä se lippu nyt näkyy. Olisiko Viipurin kaupungin lippu? Joo. No. Kauppahallistostin kirsikoita. Hyviä nämä. Pojat ostaa lippuja. Linaa. Viipurin linna tämä näin. Kyllä näkyy tuonne maalannettu. Ei tästä näin, mutta tässähän me viimeksi kävin toilla. Pojat toivottomassa tervetulleeksi. On tuossa näköjään, että on ne uusineet tänne. Kattoo muita. Entisöineet. Täältä ne näkee paremmin. Että vasta on maalut. Siinä on kosmonautit. On nyt aika pitkä rivi tässä rupettanut. On siellä muitakin näköjään. Muun maalaisia. Viipurin linnassa on tämmösiä haarniskoja ynnä muita. Sitten on kaiken näköistä terää esiin, että miekka. Täällähän se maksaja oli. On täällä hirviäkin jossain vaiheessa ollut. Siinä on pieniä maalauksia noissa ikkunassa. No niin. Siellä näkyy sähköjohtaja olevan, niin lapiolainen kaivaa. Kunnostustyöt on täällä menossa. Mikä täältäkin näkyy. Täältä toiselta sivulta tätä. Täällä on rakennustyöt menossa. Näette, että on uuden näköistä tuo tiilimuuraus tuossa. Mä tykkään. Siellä on näköjään hyysikä. Tämä oli kidutuskammio. Täällä on katsottu kaiken näköistä kidutus. Tämä on se rautaneitsy, mistä se Iron Maiden. Niin sehän tarkoittaa just tätä bändin nimikin. Yeah. Tuonne pannaan sitten ovet kiinni, niin loppuu kivuttelu. Siinä on penkki, jonka päällä on istuttu. Tällainen kolmiomallinen. Varmaan oppaa, kun on perfekti, että on niin syvä. Niin, onko siihen nainen pantu?
Siinä on väite sitten. Tarvittaessa katto. Tässä on annettu raippa. Joo. Siinä on ollut paikallinen pyyhefeli. Taas ollaan täällä Viipurissa. Siinä on rautatieaseman karhu ja Pietari Paavalin kirkko. Ja täältä löytyy Agricolan patsas, eli suomen kielen isähän se. Huomenna taidetaan käydä sitten kuolinpaikalla. Siinä se karhu nyt olla möllöttelee. Mikä täältä tuli? Tämä on jonkun paikallisen koira, mutta... Ambulanssihelikopterilta näytti. Käy juomassa vettä. Vaikuttavan näköinen kirkko sisältä. Tuossa kirkossa vasta käytiin sisällä. En kuvannut kovin mahdottomasti. Karjalan kannaksen museo on vaihtanut paikkaa. Pitäisi olla tuossa. Taisi olla muuten tänään kiinni. Oli se viimeksi kiinni. Siinä on Karjalan kannaksen tuo museo. Sehän oli erissä paikkaa viimeksi. Siellä on Neuvostoliiton lippukin tuolla. Ja tuolla näkyy. Olisiko juutilainen suomalaisen sotiin laitettu? Olisi polu auki, jos käyty katsomassa. No niin, jatketaan tuonne. Siinä on puhelin ja lennätin yhtiön talo Viipuri, mutta tuo on rakennettu neuvosta-aikana rakennus sen paikalla, että sehän tuhoontu aika perusteellisesti. Näistä taloista en osaa sanoa mitään. Kauppa- ja merenkulkuoppilaitos taisi olla tuo. Se olikin Pantsarlahden bastioni tämä, missä me vasta käytiin. Helikopteri mennyt. Katsotaan, minkä näköinen tämä on täällä. Tämä on jotakin 1500-1600 luku, että ne sieltä. Joo. Seljankkaa tässä syöhän. Siinä on sitruunaa näyttää olevan ja... Mitä kaikkea siellä? Kaikki. Tämä on niin nestemäinen pyttipannu tämä selkä. Tähän pannaan kaikki, mitä keittiöstä löytyy. Kaikki roskat? Ei, roskia. Se ihan kurkkua ja smetanaa ja kinkkua ja makkaraa, mitä tässä tulee. Kaalia varmaan. Joo. Tämmönen. Ei, kyllä siinä vähän näyttäisi niinku kissa ja poika. Tuona mulla on hammenossa tuonne. Tämähän on uutta päätä, tuo päätä on uutta ja tuo on sitten vanhaa rautatieasema ja siellä on ne karhut ollut 4 kappale. Näyttää sitten se on niin kuin asuntoina nykyään. Onko se tuo? No, kylläpä se selviää, kun ollaan kohteessa. Viimeksi. Katsotaan, päästäänkö. Hyvä, niillä tasapainoilla tuli yksijalakainen tuollainen naarulo tuossa Kemissä, niin yhdellä jalalla on laskettu tuohon lampun päälle. No mikä siellä on? Mikä siellä on? Teillä on vissiin nälkä siellä. Ja siihenkin tulet kerjäämään.
Mekki ollaan menossa kyllä ravintolaan, Espihilään, rautatieaseman kautta. Mutta ei nyt mennä junalla, mennään kävelyllä. Tässä on pari viikinkivenettä ja näkyy, että sillä on reikiä tehty. Soutajahan tuu on tarttunut ja aivan varma. Muistanko mennään, että viikinkivenhän tunnistaa sitten, että siinä on vain yksi masto. Eräs norjalainen sanoo, en muista mistä on, jostakin Lofoottien yläpuolelta mentiin, niin lähelle Tromsaa lautalla, niin siinä kalliossa oli kiveheen niin jäänyt, missä siinä oli kaksi purjetta, niin se sanoi sitten, että siinä on alus, mutta siellä on viikinki. Siellä oli se. Näkyykö täältä? Rautatieasema. Käy. Täällä on muitakin kissoja. Keravalta tulleet matkaliput. Allegro. Pysähtykö? Kyllä se. Viipuri on menossa. Suomalainen heppu tuli tähän näin, että hän on menossa vähän pitemmällä reissulla. Poristut tässä varmaan niitä näitä. Reilu puoli tuntia. Joo, puhuja ei ollut taas kartalla. Mä luulin noin rakennusta, mutta täällähän on tämä rautatieasema. Tämä on samantyyppinen kuin Helsingissä. Ja Helsingissä on kivimiehet. Joku osa tästä oli vanhaa, mutta Voksaa lukee tuolla. Siellä on sirppi ja vasara näyttää olevan tuonut, että sitä on vähän restauroitu jossain vaiheessa. Joo. Lähdetäänpä nyt niin tuonne ruokapaikkaa kohti Espilä. Jaa, pojat sillä ottaakin. Mittaako sinä olet tässä kunnostettu museoksi? Espilä ravintola, Espilä tässä näin. Käymme nyt syömässä täällä. Luetetaan tuosta sotahistorialle kohteen Kumaskasta. Mikä tämä paikka on? Tämä on aika uuden näköinen, että tämä on ilmeisesti vasta tehty. Mutta selviää kohta. Siinä näkyy vanha Viipuri Espilä 1898. Kuvaan aika samannäköinenhän tuo. No niin. Hyvä. Hyvä ravintola Espilässä, eli Torkkelin puistossa täällä sijaitsevassa ravintolassa täällä Viipurissa. Tämä on sillä lailla historiallinen paikka, että tähän samalle paikalle rakennettiin Esplanaatinen ravintola 1800-luvun lopussa. Sitä restauroitiin 30-luvulla ja sitten se tuhoutui täysin sitten tuolla jatkosodan aikana. Ja 2016 valmistui tämä nykyinen ravintola, mikä on tehty lähestulkoon saman piirustusta ja saman kaavan mukaan kuin tämä alkuperäinen ravintola tässä paikalla oli. Ja se entinenhän oli silloin aikanaan, niin tämä kuului vielä Suomelle, niin oli ihan maanlaajuisesti tunnettu ravintola. Ja nykyään tämä ravintola pyrkii jatkaa niitä vanhoja perinteitä, eli täällä on erittäin hyvä palvelu, erinomainen ruoka. Ja tietysti sillä lailla miellyttävä paikka olla muutenkin, että tämä on tämän saman kaavan mukaan tehty kuin mitä tämä aikanaan suomalainen ravintola täällä on. Täällä on ruuat on tässä tulossa, alkukeito talle ja sitten Karjalan paistia perinteisesti päällä. Porskeitto oli se alku. Joo. Tämän näköinen.
Siinä muuten on ensimmäinen keitto. Alkukeitto. Suomalaisia tässä on, niin tuokipöytä oli suomalaisia. Ja tuolla taitaa olla suomalaisia. Tuosta lähti suomalaisia. Ja siinä nyt on jonkunnäköistä Viipurin kuvaa 1812. Smetanaa, siinä on sitten silavaa ja porskeitto. Hän on tullut Pamir Highwaylta, että siellä oli monttuun ajanut ja oli lähteneet ilmat ja sitten oli vähän se taattu suoremmaksi tuota noin. Meidän rokalle, kun me ollaan aivokas kahdesta, niin meillä on tässä keittiö. Meillä on niinku ruuat, joten sitä on periaatteessa. Vaimolla on tässä kamppi, se on pienempi.